Mennäänkö taas Securitylle vai johonkin muualle? Mä luulen, että sinne tulee jengiä, mutta jos tulee, niin pysytään yhdessä. Diokin olis, mut se menee kyllä tonne vähän huonosti. No en mä tiedä. Kyty vaan. Saat päättää. Ottaa Dio sen kauan. Joo, okei. Target is down. Well done. Tos. No kolme näin ja helppoa. Downi. Ja alhaalta ammutaan, alhaalta ammutaan sieltä jostain sun suuntaan tuolta. Hyvä. Mä tuun alas. Täs mun tagissä on vieläkin kaveri. Jos sä tos. Täkäs päähän. Tästä. Joo. Closing in, relocating the safe zone. Vittu. Tää jäkyttää täs. Gas is moving. Tos jo. Hyvä. Siinä oli klusteri. Siinä oli armori. Pistä katolle vaan klusteri. Joo. Mä otin armori. Tarvitsä armori? Mä jään kaasuun, koska mulla on nassa. No tos. Acknowledge waypoint coords. Over here. Hyvä. Mä downasin itseni tänne. Miten sä teit se? Mä hyppäsin alas. Mä asuin pari laukausta siihen. GG. Vittu, toi oli kyllä nyyppä tää loppu. Siis no mitä, toka peli ja voitto.